Elks Bordeaux. Tämmöstä yksisuuntaista katua jouduttiin lähteä ylöspäin. Ei meni jo, meni jo, ei ottanut ei just ottanut kiinni. Just kiinni. Helma. Sano, että Helma ei. Me ei mahduta, me täytyy perusta. Joo. Hyvä. Ei sit mitään, että sä näet sen kamerasta varmaan. Vielä saa tulla. Saa tulla. Vai? Kysy mahdukseen. Se peruttaa. Kysy, että mekin voidaan se katsoa. Kysy, että mahduttekö te yleensä sitten? Otetun. Kyllä riitti, että sä kysellä paljon. Joo. Siellä on, kato, siellä on auto kanssa tuossa. Älä enempää paljon siitä taaksepäin tuolla. Pitääkö mennä vasempaa vai? Ei muuta kääntyä, on pakko peruuttaa. Selvä. Arkkakonissa. Dune du Pilat. Pilolla niin, ei tässä mitään hätää ei. Sitten ollaan täällä Dyneillä. Ja tonne pitäisi kiivetä. Sitten lähdetään kiipeämään tonne ylös.